Tänään ollaan kuultu tosi tärkeitä asioita ja todella mielenkiintoisia esityksiä ja myös käsitelty sitä, miten Raita voitaisiin hyödyntää saattohoito asukkaiden potilaiden kohdalla, ja varmasti tässä on kaikilla vielä tekemistä, että pystyttäisiin näkemään nimenomaan se Raisina työvälineenä, joka tuo esille niitä asioita ja laittaa meitä havaitsemaan erilaisia asukkaita ja heidän voinnin muutoksia. Mutta mitä me tehdään, niin tietysti niin se on sitten se meidän kaikkien ammattitaitoa ja osaamista, ja tiedän, että teillä kaikilla on sitä paljon, mutta tietysti vielä nimenomaan tämän saattohoidon kohdalla, niin kuten noista äänestyksen tuloksistakin ilmeni, niin siinä tarvitaan sitä osaamista. Onko se myös asennekysymys ja onko se myös johtamisen kysymys, niin sitä voi miettiä. Mutta kun on kuunnellut tämän päivän näitä erilaisia teemoja ja tässä EU-projektissa joutunut paneutumaan vähän syvemmin saattohoitoa koskeviin asioihin, niin mikä sieltä tulee ja nousee esille on se, että älä jätä yksin, älä hylkää, joka on hirvittävän tietysti tärkeä meille kaikille. Varmasti suurin pelko, yksi näistä peloista tietysti on se, että ettei olisi kipuja, mutta se, että ei olisi yksin. Mutta se ei tarvitse niitä ihmettekoja. Ole vaan läsnä omana itsenä, kuuntele, pidä kädestä kiinni, aidosti mukana sen ihmisen elämässä. Ja mikä kannattaa aina muistaa, minä olen minä, vaikka olisin vanha, raihnanen, eläisin viimeisiä elinpäiviä, niin silti se syvin minuus on siellä jossain ja sen kunnioittaminen. Mutta minä toivon teille kaikille nyt hyvää iltapäivää ja hyvää iltaa ja turvallista kotimatkaa, ja toivottavasti tapaamme ensi keväänä RAI-seminaarin tiimoilta. Ja muistakaa antaa palautetta, saatte sähköisesti niitä lomakkeita ja kertoa kaikki ajatukset, risut ja ruusut myös niissä. Kiitos.